ennenkin. Ennen kuin sä oot käynyt autokoulun loppuun ja täyttänyt 18, niin sulla ei ole mitään asiaa auton rattiin. Meitä on vähän siirsi. Mä joudun raportoimaan poliisille, jos ei tää kortita ajoa loppuun. No joo, fucking natsi. Kalle, tuu sisään. Mitä? Carl Masterton! Ettekö te taju? Suomen paras donkki! How are you? Fine, thanks. Kalle on äiti sun uusi vävy. Yes! Masterin Skyhook on aivan tajunto. Aina uppoo. 2 points. Näytä jotain. Hi, Anu. Kalle on ehdottomasti isoin mun tuntemistani miehistä. Hei Rami, me siihen viereen. Voi vitsi, miten sä voit olla noin kääpiö? Chika näitä handuikin, hei. Ja kato, mitkä kanalit varmaan 4. Mikä sun kengän numero on? No 41 tai jotain. Löydä vetooni, Kallella on kaikki ruumiin osat samassa suhteessa suurempia kuin sulla. Itse asiassa, joo. Hei, näytä Ray sun kieli. No meidän varmaan näytä. Ha, come on, Rami. Iskä, kieli esiin. Hei, Kalle, ja. No, eihän se koko ole tärkeä, vaan miten sitä käyttää. Lapsivesi tuli just. Ihanaa. Aha. Joo, Anttola! Kielimiehiä. Vanha paja autoon. Totta kai. Pekka, Liisakin tuli just, se on tuolla vestissä synnyttää. Ja hei, mihin sä lähdet? Mä en ehtinyt ihan kaikkia testata sen kasvuhormonin vaikutuksia. Ai se, mitä meni yli 100 000 botlea. Joo, jengillä alkoi kasvaa jalat, mut kyllä tilanne rauhoittuu, kun porukka rupeaa löytää sopivia kenkiä. Voiks ne kasvaa 41 niinku 49? No, vedä toi. Tankista. Hei Pekka, sä voisit ruveta tuomaan maahan niinku tosi isois pittareita. Hyvä idea. Niin, kiire Peksulla ei ole koskaan, etteikö ehtis jutella kivan näköisten tytösten kanssa. Pekka, oisis mä niinku paremman näköinen ilman laseja vai lasien kaa? No, katson. Aivan sama. Pekka, mä lähden sun messiin. Muuten joo, mutta passitarkastuksessa voi tulla hiukan hämminkiä, kun isä on poikaa 7 vuotta nuorempi. Mitä kummallista siinä on? Se eroista paitsi 13 vuotta senkin pykmi. It's a boy. Oh, congratulations. Mutta tämä kaino typykkä täällä. Se on impi vielä. Vai niin. Malttaahan sitä odottaa sitä oikeaa. Odotettu on. Apropos, voisitteko te mitenkään uskoa, että mä oon pyydysinyt jo ainakin 1500 naista? Rami menee nyt ihan omaan huoneeseen, pistää valot pois päältä ja on hiljaa. Kyllä Peksu muistaa. Tyttö parhaassa iässä. Niin. Mitäs jos Peksu ottaa sanomatansa? It's poor boy. Oh. Jos Otevalla antaa luvan. Tai no, antapa olla. All right. Kaivakas sitä hynä. Mulla on enemmän kuin sä määräsit. Mä piilotin ne Fredin häkkiin. Tässä on mun. Kattokas, mutsi on kunnostautunut. Ja Rami Ramppanen. Mä rikoin Liisan säästöpossu. Käytän ensi viikolla niin se ei huomaa mitään. Fredi, se on hävinnyt. Olisiko jotenkin eläinsuojelijoiden actioni? Hän on eläinsuojelija. Tosi hyvin suojeltu. It's nine, boys. All right. Faija, teillä on kylppärissä pitkä neekeri. Joo, ja sillä on tosi isot jalat. 4-9. Vaikutuiko se mitenkään hermostuneelta? Vaikutti.
rahatkin on poissa. Sä oot murhannut Fredin ja vienyt mun rahat. Oma mutsi, se oli murhamies. Ensi viikolla tuplamälli. Mikä? Tuplamälli. Oi, terse Torso. Kiva nähdä. Mistä sä ostat tulla huijapille kenkiä? Suoko noi poliisit etsii? Mitä? Ai! Yes. Nonni. Äiti, kengät pois sohvalta. Ihan niin. Jos ei eläimiä olisi, niin mäkin haluaisin tolla sen. Shall we? Adios. Adios. Liisa tarvii 10 tissiä. Ja Raimo tarvii 4 kivestä. Minkäs takia Raimo on mennyt 15 minuuttia terveydenhoitajalle, kun kaikki muikundeilla meni vaan 5 minuuttia? Häh? Ettei vaan olis pikkuveijari ponahtanut pide. Joutuiko terveydenhoitaja antaa vähän lusikkaa? Niin, joutuiko antaa vähän lusikkaa? Ja löytyykö säkestä molemmat stemut? Sekin, joka oli viimeksi piilossa. Häh? Niin, löytyykö molemmat? Mitä säkin Finlandin kaiku sinä änkytät? Näillä suurennuslaseilla sä et erottaisi edes norsulta palleja, ellei joku potkasi sua oikeaan suuntaan. Mä voin potkasta. Ai! Avatkaa! Kantater!